Jakso Media. Oi saa. Vikasietotila on kuulijoiden tukema podcast. Eli käytännössä, jos sulla on mahdollisuus maksaa meille tämän ohjelman tekemisestä, niin se turvaa tämän jatkuuden ja on ihanaa. Saat siitä vastineeksi kaikkea kivaa, kuten chattailumahdollisuuksia, hieman sisältöekstraa ja ehkä tarroja, jos pääset sopivalle tasolle. Siis mene meidän kotisivuille vikasietoti.la ja löydät sieltä ohjeet, miten saadaan homman toimimaan. Samalla pääset tosiaan myös eroon näistä mainoksista. Se on kuulkaas niin, että kuuntelet Vikasietotila-podcastia, ohjelmaa, jossa puhutaan biteistä ja pylpyröistä, ja mä en tiedä mitä pylpyrät on, mutta me aiotaan silti puhua niistä. Tällä kertaa jakson aiheena käytettävyys, käyttökokemus, monia muita mystisiä termejä, joilla on kaksikirjaimisia lyhenteitä, jotka kuulostaa intiaanilaululta uiuiks uiuiks. Tällä kertaa meillä on vieraana seuraavassa osiossa Matias Pietilä, joka on näiden asioiden asiantuntija. Ja sitä ennen keskustelemassa aiheesta ovat muun muassa mustahupparinen mies Panu Räty. Hei, hei kaikille. Ja sinihupparinen mies Kari Haakana. Soturikuningas. Soturikuningas Kari Haakana. Tämä on kuulijat, siis he ovat värikoodanneet paitansa ihan teitä varten. Minä olen Olli Sulopuista ja minulla on tämmöinen metsuriparta ja flanellipaita. Joten ruutupaita. Kari, sulla oli joku näkemys siitä, että nykyään jengi valittaa kaikenlaista asioista niin kuin käytettävyyden varjolla. Käytettävyyden kritiikkiä mun mielestä on erityisen paljon internetissä ja se on mun mielestä aika usein aika pieniin asioihin ja aika tarkoitushakusta kritiikkiä. Siis että vedetään hirvittäviä pultteja siitä, että jonkin asian tietokoneen tai tietokoneohjelman tai palvelun käyttöliittymässä jokin asia on väärän värinen väärässä kohtaa. Viime aikoina, viime vuosina on toi VR on saanut aika paljon palautetta just tästä. Ja melko siis aiheellisesti. No nyt me päästäänkin tähän. Mikä se aiheellisuus esimerkiksi VR:n lippuautomaatissa ja sieltä kautta ostettavissa lipuissa? Siis mikä on se, mikä sua ärsyttää siinä? Mä en käytä sitä lippuautomaattia, mä ostan yleensä liput verkkokaupasta, mutta mun tyypillinen käyttötapaus on se, että mä haluan ostaa tietystä paikasta junasta sen paikan, koska mulla on lastenvaunut mukana, koska skidin pitää nukkua päikkärit matkalla Joensuuhun, joka on mun perusjunamatka. Se on niin kuin silleen 5 tuntia. Mm. Se on hankalaa. Siihen menee niin kuin hulluna aikaa semmoiseen operaatioon, joka pitäisi olla tosi yksinkertainen. Ja parhaimmillaan se laite, siis sen käytettävyys on huono, koska se unohtaa esimerkiksi tilan, jossa olen menossa. Mä voin niin kuin epähuomiossa päätyä klikkaamaan väärää junavuoroa, koska mä oon mielestäni laittanut, että näytä iltajunat, sit listaan ne. Sitten muutaman niin kuin silleen edestakaisin valinnan jälkeen päädytäänkin siihen, että se näyttää mulle jonkun aivan toisen ajan junat. Ja mä oon melkein ostanut jo liput siihen, kunnes huomaa niin kuin pienellä jossain nurkassa lukee, että tämä on perjantain juna, kun sä halusit torstain. Se ongelma mun nähdäkseni tässä VR-tapauksessa Ollin ja VR:n tapauksessa on se, että se tilanne, jonka Olli pystyy hyvin taloudellisesti ja selkeästi esittämään ihmiselle, siis jos sä olisit ihmismyyjän kanssa tekemisissä, joita ei enää ole missään, niin kukaan se ihmiseltä, mitä haluaisi ostaa. Mutta eihän noita muuttuja ollut tuossa 2000, niitä oli, saattaisi luotella 4. Joo, mutta niihin liittyy myöskin variantteja. Siis, mutta mä palaan nyt siihen, että sä pystyisit selittämään tämän ihmiselle hyvin yksinkertaisesti, ja ihminen, joka on todennäköisesti aika suoraan yhteydessä niihin taustalla oleviin järjestelmiin, siis erilaisiin tietokantoihin, joissa nämä kaikki asiat ns. Oikeasti elää, joka on tottunut käsittelemään niitä jonkinlaisen käyttöliittymän kautta, niin se pystyy tekemään nämä sun tarvitsemat valinnat hyvin yksinkertaisesti. Mutta kun nämä oletettavasti aika monimutkaiset muuttujat siellä jossain tietokannoissa, kun ne tuodaan sulle näy käytettäväksi jonkinlaisen käyttöliittymän kautta, niin se alkaa olla aika vaikea. Siinä oletetaan ihmisestä kaikenlaista. Eli niin ongelma on tällä hetkellä Olli. No, ongelma yleensä on Olli, mutta en tunnusta mitään. Mutta niin, siis että miten tehdä sellainen käyttöliittymä, joka kuvaa tätä prosessia, jota Olli pystyy käyttämään. Se ei ole mitenkään yksinkertaista. Se tietokone hoitaa sen asian, mutta sen tulkkaaminen ihmisten kielelle. Siis ensinnäkin, että ihminen saa esitettyä asiansa tietokoneelle, ja sitten tietokone vielä kertoo, että joo, tein tämän homman, ja tässä on se tavalla, jonka sinä ymmärrät. Se on niin kuin se hankala paikka. Se on se käytettävyyden kohta tai se käyttöliittymän paikka. Ja siis se, mitä mä ehkä tässä haen, on se, että meillä pitäisi olla enemmän
ikään kuin sietokykyä sille, että nämä asiat saattaa olla vaikeasti tulkattavia. Ja, ei. Ja, mä oon eri mieltä, koska siis tyyppiesimerkki on tässä. Siis matkakortin lukulaite, joka on nykyään vielä Helsingissä liikennevälineessä. Okei, tästä mä oon samaa mieltä. Puhutaan ehkä eri tasoisesta tilanteesta myöskin. Siis sinä ostamassa lippua Joensuuhun kahdelle ihmiselle plus lastenvaunut, ja sä haluat ne läheltä ravintolavaunua, jotta pääset pisselle heti, kun lapsi on nukahtanut, on eri tason ongelma kuin olen tulossa bussiin, minulla on kiire, täytyy päästä Pasilaan, mitä nappia painan? Painikkeja taitaa olla käytännössä 3, kun niitä on. 4. Neljä. Mutta ne on merkitty niin kummallisesti, niin te voi ymmärtää. Täsmälleen. Mutta on niin kuin 2 erilaista vaikeakäyttöisyyttä. Toinen on se, että yritetään hoitaa loppujen lopuksi aika yksinkertainen asia, mutta siitä on tehty hirmu hankalaa. Ja toinen on se, että sen hoitaminen on hankalaa, koska siinä itse asiassa yritetään hoitaa aika monipuolista juttua. Niin, mä itse käytän etupäässä tietokoneen komentoriviä. Se on näistä 2 sun sanomasta vaikeakäyttöisyydestä tuo jälkimmäinen. Että päällisin puolin komentorivi ei voida ehkä pitää kaikkea niin kuin intuitiivisempana välineenä, mutta siis pystyy tekemään niin kuin mitä tahansa. Eikä se sitten loppujen lopuksi ole niin vaikeatakaan. Mm. Sä suoritat sen käännöksen jo tietokoneen puhumalle kielelle sen sijaan, että sä kertoisit asian niin kuin sinä sen ymmärrät, vaan sä suoritat jo päässä sen käännöksen, että no niin, tietokone, haluan listan tiedostoista, joten kirjoitan tähän LS. Tai LS. Kyllä, tai haluan yhdistää CAT-komennolla niin kuin 10 erilaista tiedostoa. Jos mä tekisin sen vaikkapa Wordillä, niin silloin mun pitäisi leikata, niin kuin avata jokainen tiedosto ja leikata sieltä se kappale tekstiä ja siirtää se siihen tiedostoon, johon olen siirtämässä. Mutta jos mä teen sen niin kuin suoraan komentoriviltä, mä panen niin kuin yhden komennon ja asia on tehty niin kuin alle sekunnissa. Että tämä on niin kuin se, mutta tämä tietenkin edellyttää sen, että mä tiedän, että mikä on se CAT-komento ja kuinka sitä käytetään. Niin, palatakseni niihin lippuautomaatteihin, niin mun mielestä olisi jokseenkin vaivalloista, että käyttäjät pantaisiin emaksilla tai viillä varaamaan lippuja. Mä tiedän yhden ihmisen täällä, joka ilahtuisi hullun paljon, jos kyllä, voisi valita emaksilla varata liput junaa. Näin on. Mutta et edelleen siis mun mielestä on syytä rakentaa ihmisille helppokäyttöisiä ympäristöjä sellaiseen tarpeeseen, joka niillä on suhteellisen harvoin. Mitä harvemmin jotakin käytetään, sen yksinkertaisempaa sen pitäisi olla, koska ei voida olettaa, että mä niin kuin syventyisin johonkin lipunvarausjärjestelmään tai bussin maksujärjestelmään. Et se pitäisi olla suhteellisen simppeli, mutta silti mulla käyttäjänä pitäisi olla sietokyky sille, että tämä harvoin tehtävä asia saattaa olla vähän monimutkainen. Tästähän on kyllä myös vastaesimerkki, siis se, että asiantuntijoiden käyttämät tietokoneohjelmat on monimutkaisia, niin se ei ole pelkkä vahvuus. Että mietin tässä päivänä eräänä lääkäreiden ja niin kuin terveydenhuollon ihmisten käyttämiä tietokoneohjelmia Helsingissä. Olen siis kirjoittanut apotista, jonka pitäisi korjata nämä, mutta tämä liittyy ihan vaan muuten siihen, että mä tuijotin sitä lääkärin ruutua Windows-ohjelmaa ja katsoin, että miten monta niin kuin pop-up-ikkunaa, modaalista ikkunaa ja muuta sillä siinä samaan aikaan esillä. Ja miten loppujen lopuksi yksinkertainen oli se asia, jota se yritti tehdä. Ja se on juttu, jonka se toistaa siis varmasti päivittäin, niin kuin monta kertaa päivittäin. Mutta silti se ohjelma näytti musta hirvittävän monimutkaiselta. Ja tässä tapauksessahan on se, niin kuin se riski, että koska on kyse lääketieteestä, niin se, että se ohjelma on huono käyttää, voi johtaa siihen, että myöhemmin jollekin annetaan vaikka vääränlainen lääkitys tai vääränlainen hoito. Kiinnostavaa tässä kehityksessä on yleisesti ottaen se, että me saadaan digitaalisia käyttöliittymiä jos jonkinlaisiin asioihin. Eli ruutuja on siis kaikessa, jostain mikroaaltouuneista lontoalaisiin roskiksi. Eli käyttöliittymät lisääntyy. Toi mikroaaltouuni on sinänsä hieno esimerkki, että täällä työhuoneella, jossa tätä nauhoitetaan, niin tuolla keittiökopissa on semmoinen vanha 80-lukulainen mikroaaltouuni, jossa on vaan semmoinen niin kuin munakellosäädin, mistä väännetään aika, joka siihen laitetaan. Ja se on itse asiassa aika hyvä käyttöliittymä. Niin kuin, että ei sen tarvitse olla semmoinen numeronäppäimistä, johon näpytellään jotain, vaan niin kuin, siitä vaan laitetaan, väännät säädintä 2 minuutin kohdalla ja painat start. Se on elegantti ja se toimii. Ei sen tarvitse olla niin kuin monimutkaisempaa käyttöliittymää. Niin, tai sitten niin kuin tavallaan, että tietyssä mielessä käyttöliittymät voi myös kadota, tai siis käyttöliittymät voi vähentyä siinä mielessä, että jos ne taustalla olevat järjestelmät tulkkaa ikään kuin enemmän sitä, mitä me tehdään, tai kysyy meiltä, mitä me halutaan, niin se voi olla yksi keino niin kuin parantaa tätä. Et kun sä menet ostamaan sitä lippua ja kerrot sille, että haluat Joensuuhun, niin se tekee sulle täsmentäviä kysymyksiä, ja niiden täsmentävien kysymysten avulla sun pitäisi päästä siihen
lopputulokseen sen sijaan, että sä itse teet aktiivisia valintoja. Niin, siinä on se, että se on musta mielenkiintoinen kysymys, että kuinka niin kuin räätälöityjä käyttöliittymien ja niin kuin ylipäänsä käyttäjäkokemuksen pitäisi olla. Vai pitäisikö se olla niin kuin yksi samanlainen järjestelmä kaikille, jolla tilat on, niin kuin, tai joka tulee kaikille yhdenlaisena? Siis tämähän on tämä perusjako, mitä vaikka no, Applen ja Androidin välillä, tai iPhonein, iOSin ja Androidin välillä on esitetty, että Applen tyypit miettii tosi pitkään, että mikä on se yleisin käyttötapa, ja sitten ne rakentaa järjestelmän, jolla se yleisin käyttötilanne, niin kuin se usein toistuva asia, on tosi helppo tehdä. Ja sitten tekee hullun vaikeaksi niin kuin hoitaa sen 10% tai 20% niistä tapauksista, jotka ei mene tähän. Kun vastaavasti taas Android, joka on käytännössä Linux, jonka päälle on niin kuin lätkitty asioita, niin se silleen tekee melko helpoksi tehdä ne yleisimmät asiat, mutta lisäksi se jättää niin kuin huomattavasti enemmän käyttäjän varaan, että jos haluat räätälöidä tämän asian, niin voit räätälöidä. Ja mun mielestä toi Applen tapa on se, mitä esimerkiksi toteutetaan nimenomaan siinä lippukaupassa, koska siinähän ylitetään, siis ne, jos menee ostamaan sitä lippua, niin sehän tarjoaa ensimmäisessä kohdassa, että haluatko muuten ostaa lipun seuraavaksi lähtevää junaa, että se onnistuu painamalla tästä, ja sitten se nörtti, joka haluaa ostaa ne kaksi paikkaa sieltä yläkerrasta lastenvaunuille, olen niin että se on siinä bissejonon vieressä, niin se vaatii säätämistä ja niin kuin kärsivällisyyttä, mikä mun mielestä ei ole sinällään huono idea. Se toteutus ei välttämättä ole paras mahdollinen. Minkälaisen kulttuuriin me ollaan menossa? Ollaanko me menossa siihen niin kuin räätälöitävään kulttuuriin? Koska jota itse kannatan tietenkin mainitun emaksin takia esimerkiksi. Emaks on aika kaukana räätälöittävästä. Emaks on nimenomaan siis äärimmäisen. Emaks on siis tekstieditori, jolla voi tehdä mitä tahansa, joka perustuu siihen, että jokainen käyttäjä rakentaa sen. Vitsi kuuluu, että Emacs on ihan hyvä käyttöjärjestelmä, mutta vähän huono tekstieditori. Mutta siis okei. Mutta siihenkin saa nyt Evil Modin kautta Vimin komennot. Niin. Se on tekstieditori, jonka voi saada toimimaan kuten toinen tekstieditori. Sen sijaan, että jos käyttäisi vaikka suoraan sitä toista tekstieditoria. Mä ehkä niin kuin otan takaisinpäin, että ehkä kysymys on räätälöitävyydestä ja räätälöityvyydestä, eli siis se, että tietääkö asia, kone, järjestelmä, mitä minä haluan tehdä jo ikään kuin valmiiksi versus se, että mä ryhdyn kertomaan sille, mitä mä haluan tehdä, tai jos se viedään vähän pidemmälle, niin se, että mä tulen laitteen tai järjestelmän tai asian äärelle jo kertoo sille järjestelmälle jotakin mun intentiosta, että mitä mä aion tehdä, mikä on se todennäköisin asia, mitä Kari nyt tekee, kun hän on tullut vessaan. Kari, että sä kerroit taas vessakokemuksistasi. Mutta eräs näihin tähän aihepiiriin liittyvä asia, joka on ollut nyt paljon, viime aikoina paljon tapetilla, on tämä niin sanottu no UI, eli ei käyttöliittymä, eli tavallaan joka on vastareaktiota siihen, että meillä on ruutuja todellakin joka paikassa, että meillä on ruutuja niin kuin joka ikisessä huoneessa, meillä on ruutuja niissä roskiksissa ja niin päin pois. Eli pyrkimystä päästä eroon tästä niin kuin ruuduista, että asiat toimisivat vain ikään kuin jotenkin automaattisesti juuri sellaisella tavalla, että se järjestelmä osaa olettaa niin kuin sen käyttäjän intention, niin kuin Kari juuri sanoi. Että tavallaan niin kuin poistetaan se rajapinta sen käyttäjän ja sen palvelun väliltä. Ja nyt mä ajattelin, että Panu, sä pääset tästä niin kuin aasinsillalla kertomaan, että kuka meillä on haastateltavana. Meillä on siis vieraana käytettävyysasiantuntija Matias Pietilä. Matias miettii päivätöinä juuri käytettävyyttä, eli rajapintaa käyttäjän ja ohjelmistojen välillä. Matias, sä olet käytettävyysasiantuntija yrityksessä nimeltä Quick. Me ollaan pohdittu täällä herrojen kanssa Quartz-julkaisun sovellusta. Miten sä itse näet Quartzin käyttöliittymän? Quartzihan kertoo, että alun perin niiden sovelluksen idea oli toimia pelkästään push-notifikaatioiden kautta. Sitten ne päätyi siihen, että tekee siihen kuitenkin jonkinnäköisen näkymän, josta pystyy lukemaan uutisia. Ja sitten päätti tehdä sen tämmöiseksi chatti-sovelluksen näköiseksi, että siinä on puhekuplia, joissa näkyy ne viestit. Ja tuntuu vähän niin kuin chattailissa uutispalvelun kanssa. Siinä tosin ei itse kirjoita mitään, vaan se antaa valmiita vastausvaihtoehtoja, joista käyttäjä voi painaa joko, että kerro mulle lisää tästä aiheesta tai kerro jotain muuta. Ja mitä siinä voitetaan sen sijaan, että se olisi jotenkin lista otsikoita ja juttuja?
Tuo on hyvä kysymys ja se vähän jakaa mielipiteitä. Se tuntuu ehkä jotenkin koukuttavammalta kuin se tunnelmaailman keskustelumainen. Et se tavallinen se ottaa käyttäjän alun perin huomioon, kun siihen tulee ja siinä on pelkästään puhekupla, joka sanoo, että tervetuloa ja sitten se alkaa jutella sulle. Ja siinä on samantyyppinen viive kuin normi tekstiviestikeskustelussa. Siinä näkyy se kupla, että nyt toinen muka kirjoittaa. Tulee semmoinen olo, että jää odottamaan lisää, kiinnittää ehkä enemmän huomiota kuin tämmöiseen tyypillisen sovelluksen niin sanottuun onboardingin, eli tähän käyttöönotto flowhun, jossa yritetään saada käyttäjä lukemaan viestejä, mutta käyttäjät vaan skippaa ne kaikki helposti. Mutta se on liitetty tähän No UI-ilmiöön, eli niin kuin tuotesuunnitteluun vailla ikään kuin näkyvää käyttöliittymää, mutta eikö ole niin, että Quartzinkin, niin kuin sehän on appi, joka on designattu niin, että se muistuttaa tämmöistä chat-sovellusta, mutta onhan sekin suunniteltu sovellus. Niinpä, joo. Mun mielestä tätä leimaa No UI käytetään vähän löysästi. Sitä käytettiin pari vuotta sitten viittaava vähän siihen, että asiat tapahtuu just vähän niin kuin maailmassa ilman mitään ruutuja. Vähän niin kuin ubiikkitekniikka 10 vuotta sitten, kun puhuttiin. Ja nyt sitten näiden chattihommien myötä sitä leimaa tulee tähän. Jossain välissä se viittasi siihen, että sovelluksia käytettäisiin pitkälti notifikaatioiden kautta, eikä ollenkaan se sovelluksen kautta. Että tätä termiä nyt käytetään vähän miten sattuu, mutta... Niin lähtikö se liikkeelle tästä Golden Krishnan esseestä? Luultavasti. Mikä on Golden Krishnan essee? Avaas lyhyesti. Golden Krishna on, niin hieno nimi. On käytettävyyssuunnittelija, joka kirjoitti esseen tästä, jossa hän tavallaan maalaili maailmaa ilman ruutuja. Ja tavallaan, että meidän pitäisi päästä eroon ruutujen tuomasta tämmöistä niin kuin näistä silloista, käyttäjän ja tuotteen välillä. Mm. Onko se Quartzin sovellus, niin nyt ottamatta kantaa siihen, että toteuttaako se No UI:ta kunnolla vai ei, onko se sun mielestä onnistunut tapa, se miten se niin kuin chattailee käyttäjän kanssa, vai onko se vain sellainen uutuuden viehätys, joka luultavasti jossain vaiheessa hiipuu? Niin, se on vähän vaikea sanoa, koska mä itse poistin sen 2 päivän jälkeen. Miksi? No, en mä tehnyt sillä mitään. Niin onko se, niin kuin, että siitä tulee, että se on niin kuin design gimmick? Niin, siis pari vuotta sitten puhuttiin, ennen iOS 7 puhuttiin paljon skeuomorfismista, siirtomuotoisuudesta, siitä, että laitetaan joku asia jonkun toisen kuoriin, saa se tuntumaan näyttämään jotain muuta. Ja tässä on vähän kyse samasta. Eikö siinä ollut se tyypillinen esimerkki, tai se mistä aina kinasteltiin, oli se, että kun iPhonein kännykkää, kalenteriohjelma näyttää siltä niin kuin siinä olisi nahkaa, koska oikeassa kalenterissa on nahkaa. Niin, ja tässä nyt ei ole nahkaa, mutta vähän samaan tapaan on laitettu uutissovellus näyttämään chattisovellukselta ja tehty sinne niitä piirteitä, niin kuin justiin nämä mainitut toinen kirjoittaa viiveindikaattorit tuomaan vain turhaa viivettä, mutta saamaan tuntumaan siltä, että se olisi jotenkin interaktiivisempi. Mutta pidemmän päällä ainakin omassa käytössä tuntuu, että mä odotan ihan suotta sitä, että mä saan pari lausetta jostain aiheesta. Ja sit, jos vertaa normaaliin sovellukseen, jos pystyy vain scrollaamaan pitkää listaa ja näkemään, mikä uutinen kiinnostaa, niin toi on paljon niin kuin aikaa vievempiä ja se kontrolloi mua enemmän, niin mä en saa sitä, mitä mä haluan. Niin itse en tykännyt sitä lopulta. Joo, mä muistan, että sä oot puhunut tästä, onko se nyt skeuomorfismi. Morfismi, näin. Sana. Siinä on se yksi jännittävä uusi. Kyllä. Keskellä sitä sanaa. Vaikka sulla lukee käyntikortissa, ainakin on lukenut niin kuin UX designer. Mm-hmm. Että sä siitä kuulut koulukuntaan, jonka mukaan käytettävyyttä ei voi varsinaisesti suunnitella. Että kysymys on elämyksistä ja meidän niin kuin käyttäjän kokemuksista asian äärellä. Niin, käyttäjäkokemus on se kokemus, joka käyttäjällä on, kun se käyttää systeemiä. Ja suunnittelijat tekee ympäristöjä, jotka aiheuttaa kokemuksia, mutta sitä kokemusta itseään me ei voida määritellä, vaan se on käyttäjän asia, kuinka se kokee sen asian. Tämä on vähän semantiikkaa, mutta sillä mä itse koen ton asian. Mä en usko, että Quartz-appi oikeasti kiinnostaa ihan kauheasti niin kuin normaali ihmisiä tällä hetkellä. Sanoit se mua just epänormaaliksi, Matias. Mm. Kyllä, hän. Matias sanoi nimenomaan näin. The gauntlet has been thrown. Joo. Mutta niin, varmasti tulee trendejä ja niitä seurataan. Ja jos niitä ei yhtään kyseenalaista, niin sitten on helppo mennä mukaan. Mutta mä nyt ihan ekana lähtisi jokaista vastaan tulevaa media-appia nyt Quartzin pohjalta tekemään uusiksi niin kuin chattimuotoon. Mutta jossain muualla se voi toimia paremmin. Esimerkiksi tämä Log-niminen treenerisovellus, joka seuraa ihmisen niin kuin elämäntapoja ja antaa sen puolta palautetta. Siinä se tuntuu luontevammalta se keskustelu.
Niin, sekin siis antaa jotenkin chattityyppisesti joo. palautetta, että tänään olet juossut vähän vähemmän kuin pitäisi tai jotain tällaista. Et se myös seuraa taustalla HealthKitin kautta askelmääriä ja se tietää, millainen sää oli. Ja kaiken tämmöisen kautta se pystyy antaa pikkusen fiksumpaa ja henkilökohtaisempaa palautetta kuin... No mikä siitä siis, eli siis iPhoneissa pyörivät valmentajaohjelma, minkä takia sun mielestä siihen se chattikäyttöliittymä sit sopii paremmin kuin tähän Quartziin? Niin, ehkä se on jotenkin loogista, että joku personal treeneri on ihminen, jonka kanssa juttelee, kun taas joku Quartzissa mulla on vähän epämääräistä, kenen kanssa mä puhun siinä. Että... Niin valmentajan kanssa eikö niin, että se on niin kuin ikään kuin luontevaa se vuorovaikutus, on jotakin inputtia oikeasti annettavakin sille valmentajalle, vaikka se olisikin appi. Eikä niin kuin joku erkki, jolla on timeri kädessä. Näissä visioissa tästä aiheestahan puhuttiin paljon siitä, että se ikään kuin katoaa se käyttöliittymä pois sen käyttäjän ja tuotteen väliltä, että, niin. ikään kuin, että se poistuu kokonaan, että me ikään kuin tuotteesta tulee osa sen ihmisen elämää ikään kuin jollakin mystisellä tavalla. Niin, toi on hassua jo, että jos miettii, jos haluaa teoretisoida. Nielsen aikoinaan määritteli 4 sukupolvea käyttöliittymillä. Ensimmäinen oli tämmöinen eräajojärjestelmä, johon reikäkortilla annettiin komentoja. Toinen oli tämmöinen reaaliaikainen komentorivikäyttöjärjestelmä. Kolmas oli tuollainen valikkopohjainen juttu ja neljäs oli graafinen hiirekursorityyppinen juttu. Joku voi olla 5. on semmoinen niin kuin elepohjainen suora koskeusnäyttökäyttöliittymä. Niin jollain tapaa ollaan palaamassa siihen toiseen, siihen komentorivimalliin. Okei, se on vähän fiksumpi komentorivi, se ymmärtää komentoja vähän vapaammin. Mutta se tuntuu jännältä, että miksi sinne saakka pitäisi mennä tavallaan taaksepäin. Mitä vika on komentorivissä? Sanoo täältä Linuxin kannattaja. Näet on jätkän ilme parhaillaan. Onko se ero sitten siinä, että kun komentorivihän... On nopeampi, komentorivi on käyttäjäystävällisempi, mutta ei kaikille käyttäjille. Niin siis komentorivissähän on joillekin käyttäjille. Komentorivissa on niin kuin korkea aloituskynnys, koska tietokoneelle ei voi sanoa mitä tahansa. Että nämä on jotenkin, jos katsoo niitä tietokoneiden, näin opit tietokoneiden käytön, niin tietokone on hyvin tarkka kirjoitusasusta ja joskus jopa kirjaimien koosta. Että jos haluaa listata tiedostot Linux-koneella, niin pitää kirjoittaa pieni L, pieni S ja sitten painaa Enter. Ei voi kirjoittaa, että list, josta se on lyhennetty. Mutta nämä kaikki tuonkin voi tehdä. Tuonkin voi tehdä aliaksilla tuonne Linuxiin. Niin sä voit opettaa sille, sille komentoriville 5 kertaa tai 10 tapaa, mutta pointti onkin siinä, että luontaisessa puheessa on niin monta ja luontaisessa käytöksessä on niin monta eri tapaa, että niin kuin kaikkien niiden käyttötapaisten koodaaminen eksplisiittisesti sinne järjestelmään ei onnistu kenetäkään muuta, paitsi sinulta. Niin, tuossa on ehkä se, että jos miettii sitä... Se vaatii hieman aikaa. Miettii sitä perinteistä komentorivien, sen pääongelma on se, että pitää tietää, mitä kaikkea se ymmärtää. Ja sen takia graafinen käyttöliittymä oli kivempi, että ei tarvinnut tietää, kun kaikki oli näkyvissä ja kaikkea pysty tökkimään. Nyt jos tulee tämmöinen uusi älykkäämpi UI-meininki, jolle voi sanoa melkein mitä vaan ja se ymmärtää, niin sitähän päästään taas niinku tämmöiseen inhimillisempään vuorovaikutukseen, että enhän mä tiedä, mitä kaikki termejä tekee osaatte, mutta yleensä ottaen te vastaatte, kun mä puhun jotain hassua teille. Käytätkö sä itse siis vaikka iPhoneissa sitä Sirin puheentunnistusta tai puheohjausta? Mä en ikinä muista käyttää sitä puhelimessa. Kellon myötä mä aloin vähän käyttää sillä, että sanon, että herätä mut puolen tunnin kuluttua. Aikaisemmin pidettiin outona niin kuin ylipäänsä yksin puhuvia ihmisiä ja nyt me näemme niitä koko ajan. Niin, handsfree myötä tämä vanha läppä. Ennen he olivat hulluja ja nyt he vain puhuvat puhelimessa. Ja nyt he alkavat kertoa puhelimelleen komentoja. Kyllä mua silti vähän hävettää, jos mä julkisesti jossain niin kuin nimenomaan puheohjausta käytän kännykälle. On siinä jotain niin kuin omituista. Mä en tiedä, mitä sosiaalista normia siinä oikein rikotaan, mutta joku siinä on niin kuin ei-hyväksyttävää tai outoa. Milloin sä, Matias, oot viimeksi ammattilaisena ilahtunut jonkun ohjelman tai palvelun käyttöliittymästä? Milloinko mä oon viimeksi yllättynyt jostain iloisesti? En mä tiedä, tässä kyynistyy. Ammattilainen istuu siinä, ei löydä yhtään ainutta esimerkkiä hyvin suunnitellusta käyttöliittymästä. Elämä on päättymätön pettymyksien sarja, kuten olen joskus määritellyt. Niin, kyllähän nämä niinku isojen firmojen tuotteet alkaa olla aika hiottuja. Et joku perus Twitteri toimii hyvin, eikä siinä ole sen kummempaa. Ei se nyt hirveästi riemunkirjoituksia aiheuta, mutta näkee sen, että asioita on niinku mietitty. Mitkä ovat sellaisia tulevaisuuden näkymiä tässä lähellä meitä? Tulee enemmän laitteita, niiden keskeinen vuorovaikutus paranee. Jos miettii vaikka tätä älykelloa, niin se toimii hyvin sillä hetkellä, kun se pystyy ennakoimaan, mitä mä tarviin. Et jos mä oon lentokentällä ja mulla on selkeä lineaarinen polku, niin silloin mä saan kivasti niin kuin järkevästi viestejä ja ne ohjaa mua oikeaan paikkaan.
Niin sulla oli juuri tänne tullessasi. Hieman niin kuin... Niin, sä navigoit tänne, jos sä... Epämiellyttävä tänne... kokemus juuri tämän aiheen äärellä. Joo, niin, no. Mitä tapahtui, kun yritit löytää tänne nauhoituspaikalle? Tänne tullessa ei mennyt ihan putkeen. Mä ajattelin testaa tätä kellonavigaatiota, että mä avasin sen saman osoitteen Applen karttaan, joka näytti mulle käsittämättömän kiertoreitin ympäri Herzegan liikenneympyröitä. Ja sitä seurattua, niin vieläpä päädyin tilanteeseen, jossa akku loppui puhelimesta ja olin vielä siinä kohtaa väärällä kadulla. No, mulla oli muistikuva, missä tämä katu on, ja mä muistin sen numeron, niin sitten mä pääsin paikalle. Ja mä viittoilin tuolla, heilutin kättäni täällä. Hyvin, hyvin niin perinteinen niin kuin käyttöliittymä. ATK-failassa sen jälkeen käsi. Ihminen pelasti. Mä kieltäydyn väittämästä, että tässä olisi jotain symboliikkaa tai suurempaa, mutta joskus käy näin. Matias, kiitoksia tästä. Kiitos, Matias. Kiitos, oli hauskaa. Kuten säännölliset kuulijat tietävätkin, niin Vikasietotila-podcast päättyy aina tällaiseen rautaisannokseen, jossa saatte nopeasti sivistystä ja huvitusta. Ja tällä viikolla internetissä Ollia ärsyttää palvelut, jos yhdistyy kaksi asiaa. A. Niistä maksetaan ja B. Ne hävittää sen asian, jota olet maksamalla saanut, jos erehdyt sulkemaan selaimen. Näitä on vielä kaksi. Niistä ensimmäinen on Helsingin seudun liikenteen uusi mobiililippujärjestelmä, joka oikeasti neuvoo, että kun olet maksanut lipun, niin pidä kännykässäsi tämä sivu näkyvillä, jos tarkastaja tulee. Että jos suljet sen, niin se ei välttämättä toimi. Siis oikeasti, kuka koodaa tollasen? Ja toisena on tällainen vähän esoteerisempi aihe, mutta siis patentti- ja rekisterihallinnon Virre-verkkopalvelu tekee täsmälleen samaa. Sieltä kun ostat jonkun firman tiedot ja sitten laitat siihen, maksat sen verkkopankissa, kaivat verkkopankkitunnukset ja kännykäisiä ja saat sen maksettua, niin se sanoo sen jälkeen, että tallenna nyt nämä raportit, jotka tilasit, koska jos suljet tämän selaimen sivun, et enää saa niitä takaisin, vaikka mä olin luonut erikseen käyttäjätunnuksen, siis tilin sinne, niin kun koko sitä hommaa varten, että mä pääsin katsomaan ne uudestaan, niin silti se laite sanoo, että voivat hävitä. Ei niin kuin ei tehdä. Mun mielestä Virre-verkkopalvelu kuulostaa jonkinlaiselta maskotilta. Tässä on Virre-verkkopalvelu, se on pörröinen eläin, joka... Koira, jolla on musta silmä toisena ja valkoinen silmä toisena. Kyllä. Oliko sulla, Kari, joku informatiivinen asia meille muille kerrottavana? Kun tuossa aiemmin kiivailin, mitä tulee VR:ään, tai oikeastaan tehän kiivailitte, ja mä olin sitä mieltä, että pitäisi nyt vähän niin kuin sietää. Olet se analyyttinen niin, taho niin, tässä niin, meidän keskustelustamme. Niin vedän nyt... Kuten tavallista. Vedän nyt maton omien jalkojeni alta vinkkaamalla tämmöisestä palvelusta nimeltä vr.aarre.net, joka siis on tämmöinen bookmarklet, eli selaimeen asennettava pieni lisäohjelma, jonka avulla voi siellä VR:n lippukaupassa varata paikan junasta ilman flässiä, eli näkee koko sen junan vaunukartan ja sitten voi sieltä nipsasta ne paikat, jonne haluaa mennä. Tämä ei siis ole VR:n tekemä, vaan tämmöisen ulkopuolisen hakkerin yhden ihmisen tekemä ikään kuin lisäpalvelu, jolla käyttäminen VR:n verkkokaupassa on helpompaa. Ja mikä se osoite siis oli? Se oli vr.aarre.net. Linkin löydät tietenkin interwebs-sivuiltamme, kuten aina. Panu, olisiko sulla joku tämmöinen ihmisen elämänlaatua parantava ohjelmistotuote kerrottavana? Pinboard.in. Se on palvelu kirjanmerkkien tallentamiseen. Se on niin kuin sosiaalinen kirjanmerkkipalvelu niin kuin introverteille. Eli koska me selataan nettiä usealla eri laitteilla ja me löydetään kiinnostavia sivuja kaiken aikaa ja selainten kirjanmerkkimanagerit on, niin kuin, ne on hankalia. Pinboard on tehty siis tänne kirjanmerkkien tallentamiseen, eli sillä sitä voi käyttää helposti tietokoneen selaimilla, mutta siitä on olemassa myös asiakasohjelmia eri laitteisiin, kuten kännykällä tai tabletilla ja näin päin pois. Eli se on, Pinboard on siis minimalistinen pilvipalvelu kirjanmerkkien tallentamiseen. Et siinä on mahdollista on sekä jakaa tai pitää sitä privaatteina näitä kirjanmerkkejä, ja esimerkiksi Kari voi jättää osan kirjanmerkeistä jakamatta. Ja jakaa vaan. Voisitko lopettaa niiden kirjanmerkkien jakamisen meille, please? En ymmärrä. Niin. Erittäin helppokäyttöinen, erittäin nopea, minimalistinen, tyylikäs kirjanmerkkimanageri, joka toimii kaikissa laitteissa. Käytän itse, suosittelen myös lämpimästi tätä palvelua. Tämä oli tässä. Tämä oli Vikasietotila podcast. Kiitämme teitä kuuntelusta aivan hurjan hirvittävän paljon ja muistutamme myös kollektiivisesti, että mikäli satut olemaan iTunes-käyttäjä, niin käy ihmeessä arvostelemassa tämä podcast. Ohjelma voi tilata ja kuunnella puhelimen Areena-sovelluksella. Linkit ja kaikki muut sälät sä löydät osoitteesta yle.fi/vikasietotila.
ja lähettäkää myös sähköpostia, se on myös vikasietotila@yle.fi. Ensi viikolla puhumme jostain asiasta, johon liittyvät tietokoneet, ja toivottavasti tällä kertaa ei Emacs ihan niin paljon kuin tällä viikolla. Ensi kerralla puhutaan Vimistä. Niin just, ai jumala. No niin, mutta kuitenkin, ensi kertaan, kiitos kuulemiin.